moi! Moi. Ja nyt sori, kun ei ole pitkään aikaan tullut videoita. Yritän panostaa siihen, että niitä videoita tulee. Mutta nyt kun ei ollut oikein aikaa tai silleen. Niin. Joo, että nyt meillä tulee tosi Huomenna. aktiivisesti kuitenkin. Taitaa tulla aktiivisesti. Niin, huomenna ainakin. Vitsi, mikä tässä on? Tehdään video, kun Viljami tulee mennä yökylään. Niinpä. Elikkä me kuvataan sketsi. Niin, kaikkea sellaista helpotusta. Ja pölpötystä. Mikä? Katso. Minä sanon. Hyi! Elikkä joo, Mitä vitsiä? me ollaan OVK Films. Ja Se olisi menemme sitten huomenna Ei kun kato parissa. Tai niinku Iltalehdessä oli joku Amerikasta tullut joku Suomeen joku tällainen joku outo hyytely juttu. Tollanen. Joo, no niin, moikka. Hyi. Joo, moikka. Elikkä huomenna tulee sketsi. Moro!